jo valmistelemaan vähän puheenvuoroja ja minä sitten vien teidän terveisenne kunnanhallitukselle ja kunnanvaltuustolle ja me käsittelemme sitten näitä viimeistään valtuustoseminaarissa. Ja kukas haluaa aloittaa? Minä teen muistinpanoja. No niin, Outi, ole hyvä. Meidän yhdistyksen huolenaiheena on näiden kyläkauppojen ja baarien kuoleminen. Mikä on niiden kohtalo? Kun suuri osa tänä päivänä meidänkin yhdistykseen on liittynyt just jossain kyläbaarin pihalla tai sisällä riippuen ilmoista, niin meidän toimintaa mukaan. Näissä karaoke-illoissa ja tällaisissa. Tämä huoli on kyllä hyvin aiheellinen. Tällaisten pienten yritysten on todella vaikea pärjätä kilpailussa näitä suuria kauppaketjuja vastaan. Minä haluan nyt kuitenkin, ja lähiruoka ja luomuruoka, sitähän joudutaan nykyään viljelemään parvekkeilla ja taimisäkeissä, kun sitä ei meinaa saada enää. Mutta minä haluan teille, hyvät naiset, kyllä korostaa, että minun intresseihini kuuluu kannattaa korporatiivisten instituutioiden sijasta integraatioita vastustavaa, desentralisoitua ja solidaarista yhteiskuntaa. Ja kukas oli sitten seuraavana? Taina, ole hyvä. Meillä taas kasvaa huoli jatkuvasti naapureiden piittaamattomuudesta johtuvien huostaanottojen valtavasta määrästä. Ihan sama kuuluu nykyään niin lasten, vanhempien kuin vanhustenkin suusta, eikä entisaikaista yhteisöllisyyttä ole enää missään. Myös meillä kunnassa ollaan erittäin huolissamme tästä Tainan esille ottamasta asiasta. Ja kyllä olemme kunnassa puhuneet, että joku välinpitämättömyyden vastainen kampanja olisi nyt paikoillaan. Mielestämme pitkäjänteinen lapsi- ja yhteiskuntapolitiikka, joka on kustannustehokasta ja katsoo pitkälle, niin se on ehkä paras strategia tähän näin. Sitten seuraava. Tuija. Välipitämättömyys, sehän on yhä yleinen trendi nykyään. Kukaan ei välitä enää yhtään mistään ja ihmisten läheisyys ja välipitämättömyys, se on niinku ääriään myönti suurentunut tää. Ja minun tehtäväni on, ja pyrin elämässäni joka päivä, toisista välittämään. Ja eläimistä. Kyllä, ja eläimet kuuluu joukkoon mukaan. Eli? Ja sitten kun ajatellaan tässä yhteiskunnassa, niin entäpä sairaat? Sairaiden hoidossakin pitäisi ottaa sellainen käytäntö, jossa aloitetaan se hoito. Kyllä. Ja katsotaan se loppuun asti, eikä vaan ammuta niitä nappeja ja määrätään reseptiä jatkuvasti. Masentuneitakin on tullut niin paljon, että psykoterapiaa tarvittaisiin paljon enemmän. Kyllä. Kaikkia kerkeä kaikkia kuuntelemaan tällä. Kyllä. Jo nyt kunnan menoistahan yli 70% menee niin kuin sosiaali- ja terveystoimen menoihin. Ja Eksotessahan tehtiin asiakastyytyväisyyskysely keväällä, joka julkistettiin tuossa, oliko se nyt kesäkuussa, ja lehdissä ja radiossahan kerrottiin, että kyllä terveyskeskusten asiakkaat ovat keskimäärin tyytyväisiä saamiinsa palveluihin. Ja mistä tämä johtuu? Lähtiessäni tulostin varmuuden vuoksi Eksoten kotisivuilta. Tällaisen voitte tämän sitten tulosta. Minä haluan lukea kyllä tämän teille läpi. Strategia. Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiirin strategiassa määritellään strateginen tahtotila, arvopohja, strategiset päämäärät ja niitä toteuttavat tavoitteet. Strategia on tärkein osa Eksoten ohjaus- ja johtamisjärjestelmää. Vuosittainen toiminta- ja taloussuunnittelu toteuttaa strategian linjauksia ja strategia ohjaa eri yksiköiden omien strategioiden laadintaa ja toimintaa. Meillä ei ole mitään hätää, me elämme ruokahätää yli 100-vuotiaaksi näin hienoilla lauseilla, että siinä teillekin. Ja voitte tarkistaa vielä, että on sieltä kotisivulta löytyy. Ja seuraava. Täällä. No niin, ole hyvä. No, meidän hylättyjen kanojen yhdistyksen uusi strategia on nyt semmoinen, että haluttaisiin, että kuntakin panostaisi tähän tämmöiseen vapaaehtoiseen eläinten pelastus- ja suojelutyöhön. Tähän saakka on ollut ihan kiitollisena ollaan otettu vastaan, kyllä ollaan saatu kunnantalon sitä ala-aulasta hakea niitä silputtuja asiapapereita, että ne on mennyt kanojen pehmikkeeksi ja kuivikkeeksi, että ne on ollut ihan hyvä. Mutta jos vähän enemmän voitaisiin panostaa, tämä on kuitenkin meidän yhdistykselle sydämen asia ja niin kuin sanoin, niin hylättyjä eläimiä tulee jatkuvasti vaan lisää. Ja nyt ajateltiin semmoinen strategia, että jos kunnan eläinlääkäri tulisi vaikka kerran kuukaudessa
tai viikko kuukaudessa. Ja toisitte sinne lääkkeet ja eläinlääkäri sitten hoitaisi, että meillä on siellä on rokotusta, madotusta, munitusta, on kuohitsemisia ja... Kuka se maksaa? Tai maksaisi? No, yhteiskunnan varoistahan sen verran aina hyvän asian puolesta. Ja niin. Niin, se mielenkiintoista. Jos sen voisi kirjata ylös ja puhua sitten, koska tänne maakuntaan on nimittäin nyt perustettu semmoinen uusi äärijärjestö. 9-millinen Purana. Ja ei liene epäselvää, millä tavoin heidän yhdistys hoitaisi nämä hylätyt eläinparat. Aivan. Joskushan tällaiset ääriliikkeet ovat äärimmäisen vaarallisia. Joskus ne voivat olla myös mahdollisuus. Ja minä olen päättänyt tehdä tällaisen ääriliikkeen. No niin, hyvä, kiitoksia paljon. Olen nimittäin päättänyt perustaa Ruokolahdelle uuden brändiryhmän, joka koostuu pelkästään eukoista. Olen varannut valtuustosalin meille ensi keskiviikkona, että jos tulisitte heti, kun vain ehditte, eli vaikka 9 tavattaisiin keskiviikkona valtuustosalissa, olen sinne vähän varannut naposteltavaa. Kasvis. On, myös kasvisvaihtoehtoja, vähän viinimaistiaisia, niin eiköhän niitä ideoita alakin sitten syntymään uudella brändiryhmällä. Mutta aika on rahaa, eiköhän nyt lähdetä hopi kotia ja sitten tavataan keskiviikkona. Oli oikein miellyttävää. Tosissani kertokaa vaan sinne nyt. Kaikki menee valtuutettujen tietoon oikein. Joo, ja sitä tukirahaa sitten sinne. Juu, ilman muuta järjestyy. Kiitos, hienoa, tavataan ensi viikolla. Todellisuudessa meillä on jo minulla on uusi kuntabrändi jo aika valmiina. Banderollit ovat jo painossa ja esitteet ja koneistot pyörimässä. Mutta ajattelin nyt kuitenkin teille tänä iltana esitellä ensimmäisenä tämän uuden kuntabrändimme, koska tiedän, että tässä salissa on paras asiantuntemus asian suhteen. Minkä suhteen en nyt oikein tiedä, mitä tekisin tuon eukkojen brändiryhmän suhteen, mutta se on sitten sen ajan murhe totta. Tosiaan, nyt aion esitellä teille. Oletteko valmiita? Ops, nostetaan tämä ruumiillinen työ on vähän heikko kohta minulla, mutta tässä se on Ruokolahden kunnan uusi brändi. Eli Ruokolahti täällä tuulee, täältä pesee ja joskus linkoaa. Ajattelin myös tällaista, että Ruokolahti luonnollisesti lomaparatiisi, mutta hylkäsin sen sitten hieman tylsänä. Tuulipuisto ja kesäasutus on kaiken A ja O. Se on ratkaisu kuntamme imago-ongelmiin sekä talousvajeeseemme. Ja onhan sitä paitsi Fingrid uhannut keloa sähköjohtonsa kiepille tuolta kyliltä, joten tarvitsemme varmasti omaa tuulivoimaa. Kesäasukkaidemme joukossa on aivan loistavia yksilöitä. He hallitsevat niin suullisen kuin kirjallisen ilmaisun ja jopa PowerPoint-tekniikan, joka tekee minun suuren vaikutuksen. Olenhan kuitenkin pohjimmiltani tunneihminen. Niinpä olen sitä mieltä, että kunnan on jatkossa satsattava kesäasutukseen. Niinpä olenkin päättänyt lakkauttaa kaikki koulut ja vapautuvat resurssit siirretään tekniseen toimistoon palvelemaan kesäasukkaitamme. Sillä teknisen toimiston aukioloaikaa tullaan jatkossa perjantaisin jatkamaan aina kello 24 saakka, jolloin kesäasukkaat, nämä henkilöt täällä taloissa tai pikkumökeissä, saapuvat paikkakunnalle. Ja ylipäänsä viikonloppuisin voimme laajentaa teknisen toimiston aukioloaikaa ihan 24/7, tai siis 24/7, vaan viikonloppuisin. Niin, eli ympäri vuorokauden, jolloin kesäasukkaan on helpompi ajoittaa käyntinsä teknisessä toimistossa. No hei, mihin se lapset ajattelee?
Lapset? Mitkä lapset? Ei minulla ole lapsia. Tai siis on, mutta ne ovat jo aikuisia. Mennäänpäs nyt asiaan. Teknisen toimiston läheisyyteen rakennetaan laivalaituri, josta rinnehissi, joka meillä jo onkin, nostaa kesäasukkaan suoraan teknisen toimiston käytävälle. Ja koska Ruokolahden tekninen toimisto on hieman huonossa kunnossa, niin arkkitehtitoimisto jo suunnittelee uutta teknistä toimistoa siihen Kuuselan edustalle, tällaista kelluvaa näköalakonttoria, jolloin kesäasukkaiden on helppo tulla asioimaan tähän kelluvaan tekniseen toimistoon vaikka purjeveneellä tai moottoriveneellä tai surffaten, jopa riippuliitäen pääsee sen jälkeen tekniseen toimistoon. Miten sinne pääsee kuntalaiset? Kuntalaiset. Tuttu sana. Henkilökuntalaisia varmaan tarkoitat. Henkilökuntalaiset kunta lennättää helikopterilla tekniseen toimistoon, koska sinne katolle tehdään tällaiset helikopterien laskeutumistasanteet. En tarkoittanut mitään henkilökuntalaisia kuin kunnan asukkaita. No kai sinne pitää se siltakin jossain vaiheessa rakentaa. Siitä tulee kyllä paljon valituksia. Kesäasukkaat eivät pidä siitä, että tulee joku silta siihen Saimaan päälle sillä tavalla, että se häiritsee heidän purjehtimistaan ja surffailuaan. Se on kyllä pitkä prosessi. Kesäasukkaat varmasti valittavat sellaisesta kaavasta. Se vie kyllä vuosia aikaa. No, joka tapauksessa näin minä olen ajatellut. Tietysti tämähän vähän maksaa, että kunnan täytyisi tehdä vähän investointeja. Veroprosenttia pitää ehkä vähän nostaa. Ehkä 25, 28kin ehkä. Mutta siis toisaalta sehän ei... Niin, ja sitten vielä valtuustokin pitäisi kumileimasin mennä saada hyväksymään tämä minun ajatelmani. Mutta tämä veroprosentin nosto, niin sehän ei nyt tietysti kesäasukkaisiin vaikuta, eikä minuunkaan. Ei meihin, jotka asutaan toisella paikkakunnalla. Kävi tuossa ostamassa vähän joulukunniaksi. Itsenäisyyspäivän kunniaksi niin vähän uutta mekkoa. Onneksi ei nuo luut katkenneet tuolta. Ai tulithan miksi te työ herättäneet pienä ihan hirveetä painajaista? Mie viritteli tota mekkoa, oli pinnajuhlat ja kaikki. Siis mie näin semmoista painajaista, että Ruokolahdella oli niinku joku naiskunnanjohtaja, ihan kauhea ämmä se oli kuitenkin. Ja ai mahdoton, minä olin ihan pumppu hakkaa, niin olisin jotain hyvääkin. Ja. Siinä oli Eukoista perustettu semmoinen ränniryhmä. Mie en kyllä ymmärtänyt, että tekiks hyö niinku kattoja rännilöitä vai mitä hyö tekkiin, mut ränniryhmä oli kuitenkin joo. Ai mahdoton, Kyllä mie en ihan ymmärrä, minkä tähden miupit vielä tänne tulla. Mie sai silloin 1800-luvulla täällä Kirkonmäellä kökkimisestä ihan tarpeekseen. No mutko kunnanvaltuustossa oli tehty sitten sellainen päätös, että eukkotaulusta pitää saada nyt uusi versio. Niin sen takia mie pyysin teidät Manalan majoilta sitten tänne näin vierailemaan, että saadaan tää taulu tehty. No missäs tuo taiteilijan ne pensselitit ja paletit oikein? Ei ihan niitä pensseleillä tehdä. Nykyaikaan, kato tuosta Imatralta löytyi tollanen nuori tyttö, niin Spray Maaliel tekee sellaisen graffiiti. Saadaan sit nuo nuoret innostumaan taiteesta ja Ruokolahdesta. Se onkin kyllä hyvä nuoriso sivistää taiteelle. Sitä jos ei nuoriso pietä kuris ja kansallinen tää itsetunto rappeutuu, niin se äkkiä männöö se kansallinen identiteettikin. Niin on. Niin. Mikäs tähtilippu tuolla Salossa oikein liehuu? No se